Tervetuloa Sipan Jätköpäivään. Tämän kanavan seuraajat varmaan tunnistaakin jo tutun laatikon. Okei, tämä laatikko on nyt erinäköinen kuin aikaisemmin näköjään, mutta tämmöisenkin siniseksi sitä vanhasta mustaharmasta mikä olikaan. Mutta Max Speedin rotsi näitä kiertokankia, josta laatikko tässä. Ja näitä me ollaan käytetty aikaisemmin, niin kuin tuossa Petri autossa vaikka. Ja on siinä edelläkin paikallaan siitä 700 heppaa, mitä sitä penkitettiin. Ja se kone on leväillä näissä kietokangissa, on mitään vikkaa. Ja omankin auton pistin tällaiset Max Speedin rotsin kietokanget, H-profiilit ja ei niissä ollut ongelmaa. Mutta sitten ne lähettivät Max Speedin rotsilta mulle viestiä, että haluanko heidän tuotteistaan tehdä videota. Mä että no kyllähän mulla aina kietokangille on tarvetta. Niin ne lähetteli mulle lisää näitä kietokankia, että tehdään lisää videota. Niin tässä on samanlaista mitä mulla siihen omaan turbokoneeseen meni, eli 140 milliset M52 tai M50 kietokangit. Ja varmaan se pitäisi olla samaan kammaan kuin ennenkin, paketti on näköjään muuttunut erinäköiseksi, mutta tämä näköinen laatikko sitä nyt tuli ja sulkataanpa tänne sisälle. Ja tuokin nousi. Näyttää hyvinkin samalta kuin ennenkin täällä näin. Täällä on Custom Service kartia ja About Ussia ja joo. Onko tarroja täällä enää? Onko täällä muuta kuin tämä ohjelappu? No. Ei oo tarroja. Voi. No, kumminkin. Uppanut tekemään tämmösen videon tästä kietokangista. Mä menee tuohon yhteen moottoriin, mistä ei vielä en oo tehnyt ensimmäistäkään videota, mutta jospa se kohta ainakin se aloitusvideo tulee tehtyä, niin nämä menee siihen. Ja tosi lupasin tehdä näistä videoa, niin katsotaan vähän tarkemmin läpi nämä kiertokanget ja varmaan punnitetaan ja jotakin muuta niillä tiinää näistä kiertokangista, mitä on ja tähän mä tiedän, että moni epäilee, että kestääkö nämä yhtään mitään, kun nämä oikeasti aivan hirveästi maksaa. Onko tämä nyt 300 tämä kutoskoneen setti ja vähän halvempia vielä neloskoneiden setit, vaan kyllä mä oikeesti, niin kuin tuossa Petri autossa tosiaan on kestänyt ihan hyvin, ei ole vaikka me konekin purettiin ja katsottiin nämä yläsilmät sun muuta, niin ei ne ollut mennyt miksikään, että ne oli hyvin jämyt edelleenkin. Ja esimerkiksi saatatte tietää keskikorpi motosportti, niin nehän käyttää kans sitä driftingivehkeissä näitä Max Speedin rotsin kietokankia. Ja ei ne ole nekään ainakaan niitä kietokankien takia ne. Onko tainnut keskikorvalla kertaakaan moottori oikeesti hajota, sillain niin hajota kunnolla. Ja olen ymmärtänyt, että ne käyttää näitä samoja Max Speedin rotsin kietokankia niissä vehkeissä. Ja keskikorvalla taitaa olla enemmänkin vetoja mitä meillä on tuossa Pehlinkään E30 ja ehkä pikkusen rajumpaa käyttöäkin siellä on, niin väittäisin, että nämä kestää ihan hyvin ja ainakin sen verran mitä tämmönen perusharrastaja tarvii, että okei, en väitäkään, ettei parempia kiertokankoja olisi olemassa mitä nämä Max Speedin rotsit, mutta tämmönen perusräppäilijä niinku meikäläinenkin on ja Petri ja muuta, että silloin tällä vaan kumia poltetaan, suttaillaan sun muuta, niin aivan varmasti välttää nämä ihan hyvin mitä on. Mutta joo, täältä löytyy nämä kiertokanget, puretaanpa tämä paketti, onko täällä mitään sen kummempaa. No niin, suurina yllätyksenä sitä paketista paljastuu 6 kiertokankia. Nämä piti olla ne 140 milliset versiot. Todennäköisesti ihan sieltä 140 milliset tullut. Missä meillä on 140? Tuossa, joo, ne on 140 eikä ei tullut 135 paketissa. Ja näyttää edelleen samalta mitä aikaisemmatkin on näyttänyt. Täällä on Max Speedin logo painatettu tuohon ja sitten nämä ARP-pultit. Näissä näkyy
Nykyään oli vissiin edellisessäkin oli lukki Max Speedin rotsi täällä ARP-pultin täällä päässä. Ja mä ajattelin, että nämä pultit on ollut monesti vähän semmonen kyseenalainen juttu näissä ainakin. Ainakin moni sanoo, että miten nämä kiertokanget voi maksaa suurin piirtein saman verran kuin nämä ARP-pultit ostaa näihin M50 ja M52 koneeseen. Mutta sehän on se juttu, että nämä pultit niin... Okei, mä en tiedä suoraan, että nämä on oikeesti tai nyt voi vannoa, kattaa kivoja kannon näitä, mutta mä tiedän, että nämä on oikeesti ARP-pultit nämä pultit. Se on joku oli ihan netissä selvitellytkin ja ottanut yhteyttä ARP, että onko nämä aitoja ARP-pultteja. Ja oli ne vastannut, että kyllä nämä on ARP-pultteja, mutta tuossa on tosiaan hyvä pultti, mikä näissä on. Ja tässä on sitten tämä taitaa olla nyt M52 pultti. Niin näyttääkö ne teistä samalta? No eihän ne näytä, eli ne on ne ARPn M50 ja M52 koneista tarkoitut pultit, niin ne korvaa nämä vakiopultit, mitkä on. Mutta näissä Max Speedin rotsen näissä kiertokangissa, näissä ei käytetä näitä samanlaisia mitä vakiopultit, vaan ne on ihan tämmöisiä yleismallin ARPn kiertokangen pultteja. Eli nämä muistaakseni maksaa ainakin Suomessa ARP-versio lähemmäs 300 setti. Eli ei hirveän paljon halvemmin mitä nämä koko Max Speedin rotsen kiertokanget. Mutta nämä on tosiaan ihan perus bulkkikamaa, mitä varmasti sitten vielä Max Speedin rotsin tuskin kun ostaa tämmöisessä 12 setteissä, vaan ostaa varmaan 1000 pultteja kerrallaan, niin se hinta on pikkusen eri luokkaa, mitä itse ostaa yksittäin tämmönen erikoismallin pultit. Veijäs tosiaan tämmöisiä perusbulkkipultteja, niin kuin nämä on. Nämä ei tarkoita, että nämä on mitenkään huonoja, mutta ne on vaan tämmöisiä yleismallisia, mitä tehdään varmaan tuhansia, ellei satoja tuhansia verrattuna näitä, mitä ei tehdä varmaan juuri yhtään. Mutta joo, mä kun nyt on videon varsinaisesti näistä kiertokangista, niin katsotaanpa vähän tarkemmin lisää näitä, eikä pelkästään haaveilla. Eli tehdäänpä pieniä mittailuja, mitä aika aikaisemmin en näyttänyt aikaisemmissa videoissa, kun näitä asennettiin. Ja sitä varten mulla on ensinnäkin tämä puntari, tuttu vähän aikaisemmista videoista. Mä kyllä valitettavasti mittaan vaan puolen kiloa asti, niin ei koko kangen painoa mitata, mutta mitataan tämä alasilmän ja yläsilmän paino erikseen. Ja sitten mulla on myös tämmönen porausmittari. Tämäkin on ei varmaan mikään maailman laadukkaan vehe oo, mutta ainakin olin katsonut, että tuo Jafro Mobile käyttää vähän samannäköistä settiä, mikä tämä, tai oikeastaan vähän samannäköistä kuin tismalleen samanlainen setti, niin tuskin nyt hirviä huono mittari on tämäkään. En toki mene takkuuseen, mutta eikä mä semmoisia vertailevia mittauksia pysty tällä tekemään. Ja ei ole tosiaan mikään nyt, vaikka puhun Jafro Mobileista, niin ei ole mikään Jafro Mobile mittausmaratoni tulossa tästä tälläkään säikähtän. Että tehdään vähän mittailua, että onko nämä sinne päinkään mittoissa nämä Max Speedin rotsit ja semmoista. Ja ainoa mitä mä pystyn mittaamaan, en tätä yläsilmää en pysty mittaamaan. Mä oon kuullut aika monesta paikasta, että jollakin on ollut tämä yläsilmä liian tiukka näissä, mutta itse en ole ainakaan hoksannut mitään vikkaa siinä, että me nyt joudutaan vähän tänne subjektiivisesti mittaamaan, vähän niin kuin toteamaan, että onko tuo hyvä, mutta mulla on tässä ihan vakiokoneesta pöllitty tämmönen hyväkuntoinen männän tappi. Tämä on tosi ihan vakio ollut käytössä. Näkyy vähän jotakin kakkaa tuossa, mutta tämä näyttää niin käytännössä täysin kulumattomalta. Siinä on jotakin likkaa tuossa, se todennäköisesti tuntuu, mutta jos kokeillaan tätä tänne paikalleen, niin näissähän tosiaan, vaikka saattaa aluksi tuntua vähän tiukalta, mutta näissähän tämä viisto on monesti pikkusen heikko ehkä, tai ei ole ollenkaan sitä viistettä, niin se on vähän hankala pistää tämä männän tappi tänne paikalle, mutta kyllä kun saa suoraan, niin se menee hyvinkin helposti näihin paikalle. Että jos pikkusenkaan vinossa, niin se ei tosiaan uppoa sinne, se pitää olla täysin suorassa, kun tuo viiste on vähän olematon tuossa, mutta ainakin tuntuu, miten nyt voi sanoa, ainakin tuntuman perusteella, niin tämä on justiinsa oikein kokoon, että pyörii nätisti ja pikkusen ehkä tosiaan nuo likakohat ottaa tuossa kiinni, tämä ei tosiaan mikään tuntoradio nyt on, mutta jos se näkyy kameralla, niin tämä liikkuu oikein nätisti tuolla sisällä ja tässä ei ole klappia ja sama homma näissä muissakin, tuonkin menee hyvin samalla lailla, tuntuu hyvinkin samanlaiselta ja sama homma tuossa, joo, se on hyvinkin samantuntoinen ja katsotaanpa tuokin, joo,
Ennen ainakaan tämä yläsilman niin koossa. Mä en ainakaan tämän perusta. Okei, voisi varmaan jos mittaa, niin löytää jotakin vikkaa, mutta itse asiassa no niin. Joskus sanoin viisteestä, niin tässä näköjään onko tuossa viistettä ollenkaan tässä näin. Näyttää toppalan tuohon. Toki näin kovin hankala homma. Joku saa varmaan nyt allergisen reaktion tästä näin. Tehdään siihen tuo puuttuva viiste. Noniin, minäpä lisäsin se puuttuva viisteen sinne, niin nyt tämäkin on hyvää. Ja liikkumikon pitää tämäkin ja vielä tämä 6 täältä. Joo, hyvä. Ja näin. Jos tässä on aika lailla sama välyys kaikissa ja hyvä tuntuu. Voin kokeilla tässä jo ihan vakiokanki. Tää on tämä ei edelleen ole tuntoradio, mutta jos mä otan tämä ja tällä heiluttelen ja kokeilen ja tää tuntuu aivan tismalleen samanlaiselta. En tiedä. Ei näissä ainakaan liian tiukka tämä välyys on näissä Max Speedrunissa. Ainakaan näissä yksilöissä tai niissä mitä mulla on ollut. Että tuntuu aivan tismalta samalta noihin vakioihin näihin. Elikkä se mitä pystyy tällä toteamaan, niin väittäisin, että yläsilmä on ainakin ok näissä. Mutta joo, voitaisiin sitten tuo alasilmä katsoa. Siinä toki menee vähän aikaa, pitää vetää sitä nämä pultit momenttia. No mulla ei ole momenttiavanta täällä, mutta mä vedän nyt niin tiukkaan kun saan nämä pultit. Ja mittaanapa sitten niin olisiko tämä mitassa on tämä alasilmä ja pyöriä sitten tässä menee varmaan hetki, niin palataan hetken päästä asiaan. Mä oon tosiaan numeroinut, niin kuin huomaa nämä nyt, että täällä on 1-6, niin mä voin merkata tuonne noin. Oho, ei ole niin tämä tarkempi mittailu, mitkä mä oon helpoin taiteella, mutta aika ähelini alkoi saamaan niin luotettavia tuloksia. Tässä on nyt näette 6 kiertokangen niin mittaukset. Ja tuossa niin mä oon merkannut tuossa A, B ja C ja D niin halakasia. Mä otin vaan taisi ottaa tuon D-mitan tuossa ensimmäiseksi. Nollasin tämä mittarin nollaan, eli mä en nyt tiedä mikä tuo absoluuttinen on, lähinnä mä mittasin niin pyöreätä tässä näitä, onko nämä soikiana nämä alasilmät ja no tosiaan pultit on vetty, ei momentteja, kun mulla momenttiavanta ei ole täällä, mutta ihan tarpeeksi tiukka, että pitäisi ainakin muuttua muoto, jos on muuttuakseen, mutta tommoset tulokset mä sain, eli käytännössä tuo 0,005 tarkoittaa, että se jäi tässä mittarissa 2 tuohon viivan välin väliin tuo viisari tuossa noin, niin se ei ihan 0,01 milli ollut se muutos tuossa, mutta voin näyttää jos pistetään vaikka, otetaan tuosta tuo 1 tuosta ja niin otetaanko vaikka tuo D-mitta ensimmäisenä tuolta, niin se oli näin päin. Että se menee nyt ensinnäkin siihen nollaan, se menee tosiaan nollaa tuohon malliin. Sitten voi ottaa tuo C-mitta, se ainakin äsken näytti sillä, että se menee tuohon puoleen. Okei, nyt tällä kertaa sekin menee nollaan. Sitten tuo B-mitta tuosta. Se menee tuolla tuohon viivaväliin tuohon malliin tuosta, niin se ja vähän hankala, kun siinä on tosiaan nuo laakerin mutta niin kuin näytin, niin se niin jää pikkusen niin tuosta puoliviivan väliin ja tuolla ei menee. Joo, niin kuin mä mittasinkin tuossa sitten tuo A-mitta vielä. Niin tämäkin jää se about, no ei ihan puoliviivan väliä jää niin vaijaksi, niin kuin mä mittasin tuosta. Mutta joo, tuolla mä sain käytännössä samat tulokset kaikista ja mä en tiedä onko tuo puoliviivan väliä tässä mittarilla kuinka iso virhe vai ei, mutta aika lailla pyöreiltä nämä vaikutti eikä se oikeeta. Mutta mulla on tässä sitten tuonne vakiokiertokanki, voidaan mitata, eli tää on edelleen, tämä näyttää niin piti ainakin näyttää nollaa täällä. Joo, käytännössä nolla siitä, niin jos me verrataan tähän vakioon, että onko se samankokoinen. Mä en tosiaan tiedä nyt tätä absoluuttista mittaa. Mä mittasin sen tuolla mikrometrillä. Se näyttää mulle 48 käytännössä, ainakin tuo mun mikrometri. Mitä se nyt pitäisikin olla, mutta ehkä parempi tosiaan verrata tähän vakioon, että
Näyttääkö tämäkin niin nollaa? Vähän näyttää itse asiassa melkein enemmän soihialta mitä tuo oli tuo Max Speedin rotsi. Se on taas nollaa siinä. Mutta joo, sekin on nollaa. Joo, eli käytännössä nämä mitat mitä näistä saa, niin mätsää ihan vakiokiertoon, niin voi tuosta yhtä kokeilla. Tämä tuo hankalaa tuosta. Oi saatana. Joo. Menee nollaan ja... Joo. No menee taas puoliviivan väliä. Mutta joo, eli sama homma. Näyttää samalla lailla nollaan menevän samaan kohtaan mitä näissäkin. Saman kokoiset reijät on ja pikkusen tosiaan pientä tommosta heittoa on. Mittaa pyöräyttä, mutta näköjään saman verran heittoa tulee näistä vakioistakin. Eiköhän tuo alasilmä ainakin näissä yksilöissä on ihan ok. Mutta no, nyt kun meillä on katsottu ne mitat, niin tosiaan vielä näitä punnitin tällä vehkelee. Sekkä ei mikään maailman helpoin homma ollut, kun nyt aina tosiaan nolla tai voisi kuvitella, että tästä kun mittaa, niin se saadaan tuonne ihan hyvä tulos yläpäille sun muuta, mutta sitten kun otetaan ja pistetään takaisin, niin tämä ei enää okei, nyt tämä sitten kun mä videota otan, niin tämä näyttää niin suurin piirtein samaan tulokseen, mutta se, että okei, tämä pöytäkin on heittää, näyttää tuo tulos ihan mitä sattuu tuolla, jos edes näkyy kameralle. Käännetäänpä vielä. Niin. Tämä ei ollut mikään maailman helpoin homma tämäkään mittaus, sillä että saa toistettavia tuloksia, mutta mä tein sen värki. Mä en nyt hoksaa mihin mä sen tungin, mutta mä otin videon, että miten mä sillä värkillä mittasin. Siinä oli laakerit kummassakin päässä ja sillä mä sain suurin piirtein jonkinnäköisiä tarkkoja toistettavia tuloksia ja mä ne tuolla ne on. Tuohon kirjoittelin semmosia keskiarvoja niistä tuloksista ylös, että pikkusen niistä tuli silti väkisellä vielä heittoa, mutta mä sain tämän näköisiä tuloksia siitä, eli tuolla on yläsilmän painot ja tuolla alasilmän painot, ja ne on kummatkin menneet gramman sisään. Toki siinä jo mulla tuli mittaisten välillä jokin 0,5 grammaa heittoa. Mä koitin keskiarvosta näihin ne lukemat mitä se antoi. Niin. No, tosin kumpikin päätyi menneen gramman sisään. Ja kyllä mulle ainakin kelepaa. Varmaan olisi parempi jos olisi vieläkin tarkemmin kuin gramman sisään niin nämä kohdallaan, vaan se, että mulla se mittausmetodi on vähän se heitti. Niin mä en näitä rupia viilaamaan tarkemmaksi. Mutta ainakin näkee, että suurin piirtein tasapainoisia nämä vehkeet on. Mutta no siinä voitte pausettaa, jos voitte katsoa tarkemmin. Mutta no sitten toki kysymykseksi jää, että jos mitä täsmää näissä vehkeissä, niin miten sitten onko tämä materiaali oikeasti mitä tää pitää olla ja onko nämä pultti sitä mitä pitää olla. Niin sitä varten tästä kovuutta mitata näistä esimerkiksi näistä materiaaleista. Mulla nyt itsellä ei ole kovuusmittari, mutta minäpä tiedän missä on paikka, missä on kovuusmittari. Me käytiin mittaamassa itse asiassa näiden kovuudet. Niin tässä näpä tuon kameran lähemmäksi. Tässä esimerkiksi näkyy tämmöisiä pieniä koloja tuossa. Eli sillä mittarilla se mittari painaa sen pienen kolon ja se mittaa 2 rallin painolla tämä uppoama päättelee siitä tämän materiaalin kovuuden. Ja nämä pitäisi olla taottua 4340 kromoa nämä kiertokangit ainakin Max Speedin Dodgen mukaan. Mä koitin netistä etsiä, se vähän riippuu näköjään, eikä ihan vähänkään, vaan aika paljonkin se kovuus riippuu siitä, että minkälainen karkasu sillä on. Mä en tiedä, onko näitä edes karkastu, onko nämä vaan niin taottu, mutta löytiin siitä, että se olisi 30 ylöspäin ainakin näiden kovuus pitäisi olla 4340 ja joku 35 oli semmonen keskiarvo. Toki sitten vissiin karkasemmalla saa paljon kovemmaksikin, mutta se, että pitää pystyä antaa vähän periksikin, että varmaan se kova karkasu ei jos haluttaa vaan näihin. Mutta kumminkin joku 35 sitä luokkaa oli aika hyvä keskiarvo, minkä mä löysin. Ja me sitten mitattiin useammasta kohdasta, taittiin kummaltakin puoliltakin mitata näitä. Me saatiin 32-37 mitattiin. Ja siis tämä mittayksikkö on että HRC, eli Hardness Rockwell C. Eli Rockwellin C-asteikolla se kovuus, niin me saatiin 32-37 välillä näitä mittauksia tästä kietokannesta. Kumpi se nyt on?
32. Joo. Niin se kertoo, että kyllä nyt varmaan ihan on, saattaa ollakin sitä 4340 tämä materiaali tälle kiertokangelle. No entäs nämä ARPn pultit? No ne mitattiin tätä päästä, tuosta näkyy pari tinksiä. Ja ARPhän nyt ei kerro omien pulttiensa kovuuksia, mutta löysin netistä parikin maininta, että mä en muista oliko se 42 ja 47 väliin, en muista mälläisessä videolla jos oli väärässä. Kumminkin me saatiin mitattua tästä parista kohdasta ja tästä toisesta parista kohdasta, niin, tai ja yhdestä kohdasta. Me saatiin joka kerralla HRC-kuvuksi 45 käytännössä. Okei, pikkusen se heittelee, mutta kumminkin 45 saatiin käytännössä joka mittauksella näistä. Niin se kovuuden perusteella väittäisi, että nämä on oikeasti ARPn pultteja edelleenkin, vaikka en nyt mitään muuta epäilykään aikaisemmin, mutta ainakin se kovuuskin vielä kertoo sitä. Me mitattiin myös muutamia aitoja ARPn pultteja, siinä ne antoi jotakin vähälle päälle 40 kovuudeksi, mutta ne ei ollut samanlaisia kuin nämä, niin siitäkin voi tulla jostain virhettä, että ne oli jotakin alakerran pultteja, kun ne oli. Mitattiin myös ihan normi 8.8 pulttia, se oli kuin 17 tai alle se kovuus. Ja tuli mukaan 12.9 pulttia, se oli 26 kovuus, mutta sekin minusta vähän alakantti, se on enemmän. Pitäisi olla 10.9 pultti tai onko sekään vielä 26 kovuuksia, mutta kumminkin kovuuksien perusteella vaikuttaisi olevan oikeita materiaalia ja nämä vaikuttaisi olevan oikeat ARPn pultit. Että semmoista, mutta eiköhän tämä unboxing video on venynyt ihan tarpeeksi pitkäksi, niin päätellään siihen, että mutta semmonen vielä ekstra juttu, että jos menette ostamaan näitä kiertokankeita tai mitä vaan Max Speeding Rodsin kaupasta, niin siellä koodilla PATSI88 saatte 8% pois niistä tuotteiden hinnoista. Niin on myös tuolla linkki tuolla, mulla pistän sinne video alle, mutta kumminkin sillä alennuskorilla saatte 8%, kun se oli muistaakseni hinnasta pois. Ei tarvitse kiertokankia ostaa jotakin muutakin sitä kaupasta, niin passaa siihen. Niin semmonen diili tässä oli, mutta joo, eiköhän minä nämä takaisin pakettiin ottamaan, kunhan joskus asennettaan ja tehdään siitä kanssa sitten video. On tulossa myös männätkin näiden kavereiksi tässä myöhemmin.